No moi, mä olen Jukka Santeri Aalgren, 57-vuotias herrasmies Uudelta maalta. Olen myöskin kansanedustaja ehdokas 2015 kokoomuksen mandaatilla. Olen myöskin PK-yrittäjä, ravintoloitsija ja ennen kaikkea viihdetaiteilija. Olen ollut monessa mukana ja olen päässyt Pohjanmudista pintavesiin yrittämällä. Olen saanut toisen mahdollisuuden ja olen erittäin kiitollinen siitä. Olen toiminut Tuusulan kunnanvaltuutettuna vuodesta 2004 lähtien kulttuurilautakunnan varapuheenjohtajana. Olen myöskin perustajajäsen vuonna 1987 perustettuun rock-tapahtuman Montrock, joka toimii edelleen. Olen myöskin Venla-palkittu paras näyttelijä vuonna 2007. Yes. Tuotantojani ovat olleet Manne TV, Manne Maailmalla ja Manne Road 66. Ja ravit tulee vielä jatkumaan, ei siinä vielä kaikkiin.